nyt lähtee, hei, onneton. Onko tää kyppu alku? Vai pitääkö tähän nousta eka? Siis vaan nousta. Moka, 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 moka. Eikö polvi ei käytä? Mitä? Joo. Yes! Polvi ei käytä. Ei saa käyttää. Oi vittu. Hei muuten toi on taas uusi laji, että polvia saa käyttää. Hitto tää on fakiri jätkä. Statue of Liberty. Uhuh. Ei oo todellista. Ei. Anna pikku kommentit tästä. Lähes himaan. Ei saanut käyttää polvia. Ei noista polvista näyttää mitään muuta kuin haittaa. Meillä oli silleen, että tää on varmasti 6B ja 150 tyrkkää. Tää Keijo. Joo, on se varmaan 6B. Yes, 6B. Meni läpi.